tästä lähtee matka kohti Lissabonia. Pääkaupunki muuten by the way, tiesitkö sitä Tomi? Tomi siis kameramiehenä tänään ja sitten meillä adjutanttina tässä toimii Camilla Cabello. Miltä nyt tuntuu? Aika hyvältä itse asiassa. Kiitos haastattelusta. My day, eli minun päiväni. Tänään on keskiviikko. Ei harmainta aavistustakaan mikä päivämäärä, mutta heinäkuuta elellään ilmeisesti. Nyt mä otan tosta auton peksi ja lähdetään menemään. Vähän tää tämmöstä Suomi-turismia on parhaimmillaan, kun pääsee viilessä autossa ajamaan kaupungin keskustassa. Ja suositellaan kyllä kaikille. Nyt My Day jatkuu sitten seuraavaksi sille, että nyt mennään hakemaan jotain syötävää, eli suuhun pantavaa. Meillä tässä päivää vietetään ja mukavaa rupattelua, mutta Tomi on hirveissä stresseissä, että en tiedä mikä nyt on, mutta nyt Tomi tarvitsisi yhden Bacardi-kolan tai jotain muuta vastaavaa. Että en ota. Eiköhän me saada Tomikin vielä rentoutumaan Camillan kanssa tässä, kun yhdessä ollaan liittouduttu Tomia vastaan. Nyt löydettiin tästä ruokapaikka nimeltänsä. Ei aavistustakaan, mutta tässä kiskastaan pienet eväät naamariin ja sitten jatketaan matkaa kohti Lissabonia. Ja Lissabonissa menee muuten ainakin uimaan. Menetkö sinä Tomi? Kyllä mä ajattelin uimassa käydä siellä uima-allas hotellin yhteydessä. Niin Otettiin 5 tähden hotelli, koska Tomihan ei nuku muussa kuin 5 tähden hotelleissa eikä matkusta kuin businessluokassa. Niin pakkohan se joskus olen tähän, mutta parempaakaan ei löytynyt. Pysähdyttiin ennen Portugalin rajaa tankkaamaan. Siellä on kalliimpi bensa, niin tietysti suomalaisena bensan hinta aina kiinnostaa. nyt pois päältä. Nyt se on päällä. Kameramies. Kuka olet? Tästä ei tule mitään. Niin tässä on meidän konehuone. Tässä nukkuu Tomi ja Camilla ja tuolla nukun minä. Eli minun My Day on kyseessä. Ja Tomi kuvaa koko yön siinä, kun mä... Ota kuva, kun mä oon tässä. Valokuva. Ei, älä ota. Seuraavaksi varmaan käydään tuossa puulilla uimassa. Ollaan täällä 10-kerroksessa ja puuli 3-kerroksessa ja tunnin päästä aukeaa Katto Terde, Katto Baari. Siellä varmaan itsehän en juo alkoholia. En ole muuten tällä kanavalla tainnut sitä koskaan vielä mainita, mutta en juo alkoholia. Pidä turpas kiinni. Mutta joo, ihan kelvot näkymät. Kyllä kelpaa tässä kölliä ja katella, kun lissabonilaiset painaa hommia. Se olisi uimiset uitu ja nyt olisi tarkoitus sitten lähteä tuohon kattobaariin katselemaan vähän maisemia. Kuvataan varmaan jommankumman kanavalle, mun tai Tomin kanavalle, niin pieni maisteluvideo. Todennäköisesti Tomin kanavalle tehdään vähän alkoholillisia drinkkejä ja alkoholittomia drinkkejä. Ja katsotaan, että mitäs mieltä ollaan. Mutta siitä sitten enemmän toisessa videossa. Ja jälleen kerran suunnitelmin muutos. Lähdetäänkin kiertelemään Lissabonia ja katsotaan sitten, että jos päästä syömään johonkin ja sitten vasta kuvaamaan videota, kun maistellaan drinkkejä. Mutta varmasti pysytte kanavalla mukana. Katsokaa video loppuun saakka ja jättäkää 5 tähteä. Ja päivää. Herra. Helsingin herra. Onko herra Helsingin herra? Kyllä. Missäs kävit? Ai Vuittonissa. Maison Fondé en 1854 Paris. Ranskassa kun ollaan, niin miksei se. Kyllä. Käydäänkö syömässä? Käyhän. Katsotaan, tossa niitä on tossa keskustassa. Selvä. Hyvä. Vähän rommikolaa saa itse tehdä.
Ai sä teet omaa rommikolaa täällä? Täällä tehdään sillä tavalla, että itse tehdään rommikolat. Onko näin? Oh. Tomi, kuinka monta hörppöä sä oot ottanut nyt? Ja nalkuttaja isä. Älä kuule tartu lillukan varsiin nyt. Heti alkaa Nyt kun pojat kuvaa vlogia, niin sinä et siihen puuttu. Ja kun minä otan viinaa, niin naiset pitää turpansa kiinni. Kerranko sitä? Ollaan tuossa kohta puoliin menossa tuonne meidän hotellin kattoterassilla ja siellä olisi tarkoitus vähän maistella erilaisia juomia. Ei tiedetä vielä mitä juomia, mutta kuitenkin olisi tarkoitus maistella. Tässä on tämmönen aperitiivi, mitä nyt ei tuu siihen. Aperitiivi, mikä ei nyt tuu siihen viralliselle maisteluvideolle 5/5. Tää on rommikola, eli hyvinkin tuttu juoma itselleni. Ei silleen, että aina joisin, mutta juon kuitenkin. Jokaisella aterialla täällä nimenomaan piti, ei kotona. Ai aamupalan joukossa otat aina, tai aamupalan joukossa. Puurojoukko. Aamupalan kyljessä otat aina yhden rommikolan. Kyllä. Siitä se lähtee päivä käyntiin. Siitä se päivä lähtee käyntiin. Siinä on hyvä tehdä töitä. Niin, nimenomaan. Mehän ollaan samassa firmassa töissä. Kyllä. Älkää lapset, katselko näitä videoita yksin. Vesi tullaan kielelle. Eli nyt käytiin Tomin kanssa vetämässä ja kiitos Tomi, myös Camilla oli mukana kyllä. Camilla Laaksonen, pistäkää seurauksia Instagramissa. Hän on tosi aktiivinen siellä. Kerran 4 vuoteen tulee kuva. Tästä tuli yhtäkkiä pieni ränttäys. Rousti. Ja sitten vedettiin fisulautanen, eli erilaisia kaloja oli siinä. Tomihan on kalastaja henkeä ja vereä. Häneltä on varmaan tähän mennessä, kun te katsotte tätä videota, niin häneltä on tullut hänen kalastusvideo julki, joka on hänen ensimmäinen video. Pienet sille, kivat sulle. Sen pidemmittä puheitta, niin voisi sen vielä vetää yhteen, että kalalautanen oli oikein toimiva, vatsa tuli täyteen. Hyvin muistettiin hakea ice cream donutsit. Tomille tuli yhtäkkiä hirveä kiire lähtee. Mutta yhtäkkiä tuli hirveä kiire. En tiedä yhtään mihin, mutta tuli hirveä kiire. Mutta nyt mennään sinne kattobaariin vihdoin ja viimein ja kuvataan Tomin YouTube-kanavalle yksi video. Maistellaan erilaisia drinkkejä. Ja jos ei saada drinkkejä, niin sitten ei kuvata videoa. Ja täällä ollaan nyt kattobaarissa. Moktaile ja mulla tossa pari, koska en juo alkoholia. Bing! Tomi ja Camilla, he tosiaan alkoholin paskaa juovat koko ajan. He tosiaan koko ajan juo alkoholia täällä ja mua vähän pelottaa olla heidän seurassa, kun he koko ajan niin paljon juopottelee. Se on loma. Se on lomamoodi heillä. Mutta joo, kiitos seurasta tästä päivästä ja jatketaan sitten seuraavien videoiden parissa. Ja en tiedä, oli varmaan ihan paska video, mutta minkäs teet? Tykkäsit kuitenkin. Kiitos.